Ja tervetuloa mukaan mun päivään. Me käytiin just kattoon meidän tulevaa asuntoa. Se valmistuu nyt joulukuun alussa, niin päästään muuttaa sinne. Joo, siis on kyllä niin upea. Sisustusjuttuja tulee nyt varmaan. Mä meinaan hommata paljon kaikkea uutta. Meillä on tällä hetkellä sellainen 2 hengen ruokapöytä, et ei tuu sinne. Mä haluaisin 6, mutta saa nähdä hommata 4 hengen. Ja sit me tarvittais uusi sänky, uusi sohva. Voi ei, näitä on ihan hulluna. Eikö toi sänky meillä on oikeesti tosi vanha, että me haluttais siihen kyllä uusi. Ja sitten sohva kans. Ja sitten, no kyllähän tää aina löytyy, mutta ainakin noi mitkä on vanhoja, ne on nyt ainakin pakko vaihtaa, että katsotaan sitten, että miten noi muut jutut ja mattoja meillä ei oikein edes oo, että ne pitää ostaa kyllä. Sitten meillä ei ole mitään yöpöytiä, ei ole sohvapöytää, kun meidän nykyiseen asuntoon ei siis ole mahtunut. Se on niin pieni, niin oli kyllä niin kiva nähdä tätä kämppää taas. Me mennään vielä kerran käymään siellä. Me ollaan siis joka kerta tarkastettu sellaisia virheitä ja nyt ei ollut sit korjattu ihan kaikki, niin mennään sitten kattoo vielä ne kertaalleen. Me ollaan me mennään syömään tuohon Mustikkamaalle. Siellä on sellainen, en muista olisi kahvila nimellä, mutta sieltä sai tosi hyviä burgereita. Me ollaan kerran syönyt siinä. Nyt mennään uudestaan. Siis tää kalasta on mun mielestä niin upea. Täällä Mustikkamaalla on kyllä tosi kivasti kaikkea tekemistä. Tuolla oli joku sellainen kiipeilypuisto. Sitten tuossa oli jalkapallokenttä. Sitten mä en tiedä mikä tää on tässä. Tuossa on tuosta hiekkaa. Sitten tuolla oli jossain tenniskentät. Tuolla on koripallokentät. Tosi paljon kyllä kaikkea silleen mitä voi tehdä. Tosi kiva. Niin tässä on just ne tenniskentät. Tää oli siis tosta mistä me tultiin äsken niin vähän eteenpäin. Ja sitten täällä on myös uimaranta. Silleen tosi kiva. Uskon, että ollaan täällä ensi kesänä tosi paljon. Oi! Me tultiin vielä käymään tässä yhdellä sisäpihalla, kun on niin pitkä matka ajaa takaisin. Niin saa Lilja vähän aikaa leikkiä. Täällä varmaan ihan just alkaa sataan tuolla on. Mä en tiedä näkyykö tässä, mutta on tosi tummat pilvet. Niin nyt näyttää kyllä mun mielestä tässä ihan valkoisilta, mutta on tummat. Onko sä vielä lisää vauhtia? Antaako isä vielä lisää? Annaks lisää vauhtia? Ui! Apua! Tätä vatsasta. Eikö suolta? Ei enempää. Ei Juuso enempää. Mikä sulla Lilja on siellä? Onko kypärä? Teekö se remppahommia? Teekö remppahommia? Se sopii sulle. Joo, kuuluuko se päähän? Hienosti. Vau. Mitä sä teet sillä? Mitä sä teet? Liikutatko sitä? Miten se liikkuu? Näytätkö sä? Noin. Me käytiin hakemaan meille vielä jäätelöt ennen kuin lähdetään kotiin.